rakennusjohto. Jahas, jahas, ja sitten mennään. Sitten mennään. Ja nyt täytyy muuten sanoa, että tämä taitaa olla kyllä sitten jo ehkäpä sovittu juttu, kun Taavi Vartiainen ja Eerik Riska lähtevät perjantai-illan hippasille. Ja tässä sitten lähdetään sytyttämään joukkuetta. Vartiainen, Riska kaksin kamppailussa. Tuimaa on ilme, mutta ohi paukkuu, ohi paukkuu. Paita lähtee päältä. Yleisö syttyy, sinne saadaan yksi osuma ja Riska jää pintaan. ...päin ensimmäistä miestä ja tulee kyllä todella vahvasti tähän tilanteeseen. Matteo Pietronero ja kuvan ulkopuolella kerrottakoon, että sitten lähtee jälleen. Pietronero vastaan Steven Saigo, pohjoisamerikkalaiset miehet ja toinen nyrkkihippa tähän kamppailuun. Että tällaista Lahden perjantai-illassa nämä pojat eivät ihan niin pitkään jaksa. Ja molemmat suihkun puolelle. Steven Saigo. Katsotaanpa, oli muuten todella rajut näköinen tuo taklaus. Ja tästä alkaa sen jälkeen sitten pienen tuijottelun jälkeen Pietronero ja Steven Saigo nyrkkihipat. Samalla täällä vietetään liigan mainoskatkoa. Siinä muutamaa iskua jaetaan, mutta molemmat miehet aika väsyneen oloisia, kuten oli muun muassa... Ja sitten Samuli Vainionpää on siellä oranssipaitojen keskellä ja sitten menee turhautumisen puolelle ja tunteisiin menee sitten Toni Suurosella ja Samuli Vainionpäällä. Ja nämähän miehet ottavat perjantai-illassa oikein toisistaan sitten lopulta mittaa. Näinpä se on sitten, että Samuli Vainionpää ja Toni Suuronen pistävät oikein hipat käyntiin ja katselevat tämän jälkeen sitten suikun lämpöä. Eipä siitä kovin pitkään nujakkaa synny, mutta Vainionpää, Toni Suuronen, tästä miehet ja onko sitten Vainionpäällä myös mielessään se, että kun Toni Suuronen, katsotaanpas nyt, jaa, oliko siinä Martin Berger tilanteessa niin rupesi miettimään, ei siellä Oskari Manninen, että olisi jonkinlaista kostopuuhaa ehkä Vainionpäällä mielessään, kun Martin Berger todella taklasi selästään Arttu Ruotsalaisen, mutta nämä kaverukset saattavat ihan ja sitten muistakin syistä kamppailla. Ja kyllä hyvin ohjaamo on edellä ja muistuttaa, että Suuronen oli nimenomaan se ensimmäinen pelaaja, joka vähän kohteli. Strömberg pelaa häntä vastaan tiukasti. Maalin edessä ottavat sitten miehet toisistaan mittaa. Rauhala lähtee tilanteessa Bergerin kanssa hippasille. Tämä on tietysti peruja siitä Bergerin edellisestä tilanteesta, jossa hän taklasi Virtaa. Ja seurauksena siitä oli siis 2 minuutin rangaistus estämisestä. Ja tästä lähtevät sitten molemmat herroista tuolta isoista ovista pihalle. Pienet keskiviikkoillan hippaset tähän väliin. Tämä oli odotettavissa, sieltä tulee myöskin nyt, jos en ihan väärin nähnyt, niin hieman sormimerkkejä sitten vielä kansainväliseltä osastolta Bergeriltä. Ja tässä näette maalin edessä siellä. Maali, selkeä homma, Rauhala ja Berger yhteistuumin päättävät ottaa pienet hippaleikit tähän kohtaan. Ja tästä molemmat herrat sitten suihkuun. Ja nyt en mene takuuseen, mutta tästä kun suoraan selostamon alta herrat tuonne kävelivät, niin näytti niin kuin sieltä olisi vielä kansainvälisiä eleitä Berger näytellyt tuonne Tapparan aition suuntaan.
rosvoamaan kiekko ja sitten alkaa vaata Tommi Tikka vastaa Jared Wilson ja siellä vaadetaan iskuja ja sieltä oikea suora puhuu Jared Wilsonilta Tommi Tikkaa vastaan. Tikka tänään kunnostautunut tehomiehenä, mutta nyt sitten puhuvat tällä kertaa nyrkitkö lähtee tämän taistelun liikkeelle ja siellä sitten omia valtio myös katsomossa käydään ja nyt tulee linjatuomarit väliin. Tähän kamppailuun näin Tommi Tikka vastaa Jared Wilson. Taistelu lähtee liikkeelle ja Tikan ilta päättyy tähän. Se tuo 1+1 ja sitten tappelu tähän päälle ja Jared Wilson myös poistuu sinne omalle puolelleen. Alueelle sisään ja pääsee tuomaan sitten Miron Karjalainen, ottaa kovin otteen sitten Geiger ja Karjalainen vaatavat seuraavaksi siellä kulmassa ja seuraava tappelu on siinä, hanskat lentää toistamiseen lauantai myöhäisillassa ja oikea suora siellä puhuu ja nyt pääsee Karjalainen mättämään sinne Paul Geigerin suuntaan, sitten Geiger vielä lähtee haastamaan uudestaan ja näin toinen tappelu nyt siellä on Paul Geigerillä jo naamavarkki auennut ja linjatuomarit tulevat tähän väliin. Ja nyt saa kyllä kuumia piirteitä tämä taistelu. Ja hurjan näköiseksi on mennyt sieltä Paul Geigerin naamavarkki, nimittäin yksi isku. Uustinen tarjolle, Kornee laukoo, missä on kiekko. Ja näin mennään sitten toisessa päädyssä. Miro Karjalainen ja Taavi Vartiainen tällä hetkellä selvittelevät välejään. Opet on vaihtopenkin edessä. Neljä 57 on pelattu ottelun avauserää. Siinä käy sitten ottelun linjatuomarit Henri Nevo ja Hannes Hormonen taputtelemassa tämän pelin päättyneeksi. Vartiainen ja Karjalainen lähtevät sitten. Taplaa Liedasta sillä seurauksella, että siitä tulee Niemeläiselle rangaistuksia. Nyt mennään sitten vähän joka puolella. Siellä on Bosler ja siellä on Kivelä ja tämä kaksikko myllyttää nyt sitten aivan tosissaan vielä tähän ottelun loppuun. Bosler isoista ovista ulos, Markus Niemeläinen.